Mestiksen runkosarja huipentui eilen, kun Tuto kaatoi täällä kotikaakalossa Hermeksen 5-3, niin millaiset mietteet runkosarjasta jäi Tuto-kapteeni Niklas Useniukselle? No mentiin loppuun kohti hyvin eteenpäin ja saatiin hyvin voittoa vierasta ja ehjiä 60 minuuttia siellä, niin se on hyvä pohja lähteä playereihin. Niin, sä oot tässä keväällä muutaman kertaan puhunut siitä, että prosessi menee koko ajan eteenpäin ja peli kehittyy oikeaan suuntaan, niin mitkä osa-alueet siinä pelin sisällä on runkosarja edetessä kaikkein eniten kehittynyt? Nyt pystytään pelaamaan ehjä 60 minuuttia, että ei lipsu, ei tule lipsahduksia siellä kesken peliä, että aloitetaan heti alussa vahvasti ja pystytään lopettamaan vahvasti ja se kaikki se väli siitä niin on tasaista nousua. Niin, pudotuspelien ekalla kierroksella tulee vastaan K-Vantaa, jota vastaan 4 kertaa runkosarjassakin pelattiin, niin millaisia matseja sä odotat niistä? Kiekko-Vantalla on hyvä porukka siellä ja tiukkoja matseja on ollut, niin varmasti tulee tiukkoja matseja olemaan, mutta kyllä mä näen, että me ollaan menty eteenpäin tässä koko ajan ja näyttää kaikki hyvältä, että meillä on loistava mahdollisuus näyttää nyt, että me mennään jatkoon. Mitkä ne on ne tärkeimmät keinot, joilla Tutosen välieräpaikkaa vaadittavan 4 voittoa tulee Vantaa vastaan kairaamaan? No, joka vaihdossa, joka jatkaa, antaa kaikkeensa tälle joukkoille. Yes, kiitos paljon, tsemppiä playeriin. Yes, kiitos.